kenkäkö siellä saatana tuolla on? On se kenkä. Tuolla on toinen kenkä. Elikkä siinä on jostain tullut vittu kengätön hippi saatana. Kengätön hippi jostain tullut, kun kengät on jäänyt pitkin nurmikenttiä. Torille mennyt soittamaan vittu viulua. Kengätön hippi se viulua soitti. Moikka kaikki! Tänään ostin uuden meikkilaukun. Entiseen meikkilaukkuun oli unohtunut minun dildo. Siihen oli jäänyt vipra päälle. Meikkilaukku repees, saatana. Kesä tulee ja voi vittu kuin ihanaa. Joo, sitähän ollaan saapumassa kotiin. Jumpolta ja pumpolta ja näin pois päin. Katoottani heti kaappakassi tuossa, kun mennään sisälle. Ja mittäpä sillä tuli? Mikähän se siellä myriis? Kuka tullaa? Kuka tullaa? Siellä se joku myriis. Tämmönenkö se siellä on? Menepä se. Sä kun oot semmonen porsan poika, että vähän joka päivä oot saanut vähän herkkuja, niin joka, ei me nyt joka päivä ruveta herkuttelemaan. Ei. Oot kuule syönyt herkkuja ihan tarpeeksi. Nyt mennään katsomaan kaappakassi. Mennäänpäs. Vittu, tuosta on palannut valoosa. Punaista maitoa heti kärkeen. Kanaa filettä tietenkin. 3 petikkätä. 1 petikkä punaista maitoa lisse. 1 vielä punainen petikkä. Broileri hernekeetto. 1 vitun paprika. Saatana priima täysivää riisiä. Siinä ne on. Siinä on ostokset. Ei ollut sulle mitään. Mutta arvopas Bruno mitä? Mutta arvopas Bruno mitä? Jääpäs annan tulle tieltä tämmösen taikatikun. Tuossa. Hei hei. Noniin, nyt. Menepä sinne omalle mökkiin. Menepäs oma mökkiin syömään sinne. Siellä on sinun nurkka. Tuommoinen paita tuli. Tupettijat.com. Tuo on niinku semmonen sivusto. Ne kehittää sitä koko ajan. Sieltä löytää kaikki suoraan tupettijat ja videot ja uusimmat videot ja blää blää blää. Tuossa kaveri tuli hakemaan Laari Törni. Tuommoinen kirja. Laari Törnistä kertoo tämä. Sehän on ollut melkoinen sotilas kanssa tämä mies. Tämä miesin kaveri hakkoo tuominen lasillisen. Eilenhän se tuli tosiaan se Anneli Aaverista se dokumentti. Dokumentti, mistä sä tulit, kapittu? Valtavasti. Katsotaanpas mistä se tuli. Dokumenttiprojekti. Sen pystyy sitä yläarannosta kahtomaan dokumenttiprojektiin. Dokumentti kun kahtoo, niin sitä saa vähän uusia näkökulmia siihen ja niitä minua selittää ne lapset siinä kyllä. Minkälaisen pyörityksen on joutunut ja kuulustellut ja tuomossa, että minkähän noista lapsesta ehjien ihmistä tullut ikinä ennen. Semmonen mielenkiintoinen juttu siinä on, että mitä ne dokumentissa sanoo, niin se Jukka S. Lahti, niin se on ollut niinku johon niin Porilassen poliisin yhteydessä ennen sitä tapahtumata. Useita puheluita vissiin käynyt ja näin ja sitten tapahtuman jälkeen niin se poliisi on samainen poliisi, niin tappoi itsensä ja akkansa.
Ja sitten toinen juttu, niin Jukka S. Lahti on ollut kanssa lapsuuden kaveri yhteydessä ennen sitä tapahtumata. Ja se lapsuuden kaveri löytyy merenpohjasta. Ja KRP mukana ei liity mitenkään tähän juttuun, mutta täytyy sanoa, että aika jänniä sattumia silti. Minä rupesin kanssa miettimään, että KRP. Mulle tullaan KRPstä nyt ensimmäisenä mieleeni Aarnio. Niin se KRP ei minussa vaan hirvetä luottamusta niin kuin herätä. Ja sitten kun miettii sen tarkemmin, niin en minä kirkossa kuitenkaan kuuluttaa sitä Anneli Auerin syyllisyyttä, että Mitä mieltä sinä olet asiasta, saatanan kikkari? Mitä mieltä sinä olet asiasta, saatanan kikkari?